Mua jännittää ihan sikana tää homma. Mitäköhän tästäkin tulee, Titta? En tiedä. Me ollaan nyt saavuttu tämmöiseen pikkuseen puistoon meren rannalle ja ollaan aloittamassa dronein kokeilu. Eli meillä on tässä ekaa kertaa laitetaan propelit kiinni ja koitetaan, että saadaanko me tää lähtemään lentoon vai ei. Eli tää pitäisi vaan painaa. Onks se niin dille? Eli paina ja... Kerropa kameralle, kuinka helppoa tää on. Tää on todella helppoa. Siis tää pitäisi vaan painaa ja pyöräyttää. Me ei tiedä yhtään, mitä me ollaan tekemässä. Miks me hankittiin edes tällainen juttu? Sit kun muistais, missä järjestyksessä mitäkin nappulaa piti painaa. Nyt se alkaa se... Connect your mobile device. Noniin. No sit mitä? Mitäs connect. Missä? Se kamera vaan siitä. Ja sit mitä? Ja sit mitä? Niin, sit mitä? En mä tiedä. Onks miten siinä joku, että... Miten lähtee lentoon? Slide to take off. Ui! Ui, helvetti! Nyt se läks. Ui, helvetti. Kato. Kuvaa se nyt. Jei! Miten mennään ylöspäin täällä? Ui, tollain. Joo. Hei, wow. Me päästiin rentoon ekalla. No, mut siinä se on. Sinne menee. Kuvaaks sulla nyt se video sitten vai? Joo. Kyllä se niinku kuvaa. Ja hei, laskeudutaanko me nytte? Hoitaa silleen, että sä otat sen kiinni. Siis miten otan kiinni? Niin, että sä otat vaan noista... Niinku... Noista kahdesta pohjajutusta kiinni. Ui! Mä en tiedä, miten se sit sammuu. Otetaan vähän tänne päin. Joo. Mä oon varovainen. Noniin. Joo. Oi. Okei, noniin. Eli... Hei, se oli hyvin.